mitä se kuoppa ei ollutkaan tarpeeksi syvä? Jos vaikka joku eläin haistaa sieltä tonkiin sen sieltä ylös. Me haudattiin se äijä riittävän syvälle. Mikään eläin ei kaiva sellaista kuoppaa. Ei me voida tietää tätä varmaksi. Pitäisikö me mennä käymään siellä? Ehkä. Ai, et mentäis takaisin rikospaikalle? No ihan varmuudeksi. No, mitäs sitten, jos siihen sattuu joku retkeilijä paikalle ja löytää meidät itse teosta? No mennään yöllä. Ei todellakaan mennä. Eikä päivällä. No mitäs me sitten tehdään? Poliisi on alkanut etsiä sitä. Sen kun etsii, ei ne löydä mitään. Sitä paitsi rikoksia tapahtuu koko ajan ja ihmisiä katoo ihan vapaaehtoisesti. Ei niillä ole resursseja tutkia tällaista. Nyt vaan pitää yrittää pitää pää kasassa. Eiks niin? Oliko hyvä lounas? Ihan jees. Jälkkärijätski puikko ehkä pieni pettymys, mutta mikä siellä nyt kiinnostaa enemmän kuin mun lounasanalyysit? Ihan peruskatoamistapaus. Jäsikinen mies teillä tiettymättömillä. Virtasen Matti. Oma äiti ilmoittanut kadonneeksi. Aivan. Nimenomaan. Virtasen Matti, tuttu nimi. Tää on niitä nyt löytyy aika paljon. No, tää kaveri on kyllä ennestään tuttu. Mä kävin hakemaan sen Moosesta pari viikkoa sitten. Aivan. Ollut varastohommissa, kunnes sai potkut. Mä lähden nyt kuulustele se entistä tyttöystä vaan. Siis tätä Kiira Lahtista, joka taisi olla syy sun ja Virtasen ensikohtaamiseen. Sähän oot jo ihan kärryillä. Meiks mun puolesta? Tee vaan ite omat hommasi. No, minäpä lähden sitten selvittämään, että onko maa nielassut tämän Matin.